Elikkäs morjesta, nyt on se päivä vuodesta, kun saa ruveta ampua ilotulitteita, elikkäs uuden vuoden aatto. Elikkäs tässä videossa mä ajattelin esitellä sen satsin, mitä 6 mennään ampumaan. Mä tykkään tehdä semmosen aina uuden vuoden aaton aamuna silleen, että mä pakkaan pussin, mitä mä ammun niin kuin siinä heti, kun saa ampua, ruveta ampumaan ilotulitteita. Eli silloin kello 18.00. Elikkäs ensimmäisenä tulee paketti. Tomahawkki. Ei mene suinkaan koko paketti ensimmäisenä. Ja sitten, no oliko tuo 6 € paketti, Tomahawkka. Sitten paketti hupivuoria, ei mene koko paketti varmaan tääkään. 4 €, tosi hyvä hintalaatusuhde. Sitten paketti Flying Bangersia, ei mene koko paketti varmaan nyt. 4 € paketti. Sitten yksi kappale Starburstia, eli 100-tähtinen. 3 €. Ei mene koko paketti. No menee vittu. Ei se nyt ole mikään paketti. Noniin. Sitten yksi kappale konekivääripapattia. 2,50 €. Sitten pari kappaletta näitä Petrol ED, näitä rapeita tanskalaisia. Elikkäs yksi kappale Red Wave Crackling Rainia. Yksi kappale. Sitten kakkos niin muoto Red Bears, Blue Bears, White Glitter. Ihan, nää on yllättävän hyvä hintalaatusuhde siis oikeesti. Sitten yksi persnuolia, luutnantti. Onko tää luutnantti? Laittakaa kommentteihin, että onko luutnantti. Noniin. Sitten yksi paketti Thundermixia. Tää oli 4 € paketti. Näitä piti tänään hakea vielä 4. Mut sit mä rupesin miettimään, että ei oo mitään järkeä. Noniin. Sitten mä en oo ihan varma, että onko kukaan muu teistä huomannut, että näihin turbotundereihinhan on tullut joku uusi semmonen niin kuin efekti sinne loppuun, että kun tää pamahtaa, niin tässä on nykyään semmonen, vähän niin kuin tiedättekö te, kun kunkkutykissä on se vähän niin kuin rätinä-efekti siinä lopussa, niin tähän on tullut semmonen. Ja oikeesti jos näissäkin on semmonen efekti lopussa, niin mun mielestä nää on oikeesti ihan hyvä sit-ostos. Koska mun mielestä se tekee ihan hienoksi. Okei, vähän halpa, mutta silti halvan näköinen. Mut joo. No, mä kävin sen takia tänään hakemaan enemmän. Joku 4 pakettia lisää, eli 9 pakettia turbotundereita. Sen takia, että mä nyt tajusin, että siinä on se efekti lopussa, niin rupesin niitä tykkäämään. Mut joo. Sitten 2 pakettia SP-tundereita tulee testiin. Sitten paketti Gold Crown 2.0. Ihan ok. Ihan niinku pahoinpidelty tää rasia. Mut joo. Ei noita rasioita ammutakaan. Mutta joo. Sitten kappale Overlord 8. 2,0. 2,50 €. 2,90 € paketti. Olisiko 2,90 € SP Thunder. Ei kun 2,50 €, olisiko mitään hajua. Sitten Redline paketti. 5 €, 5 €. Sitten Viper paketti. 5 €. Näillä mentäis 6 maissa eka ammuskelu. Pistäkää kommentteihin kouluarvosanalla 0–10 tai 0–5 arvosana, että mitä te tästä setistä tykkäätte. Tää ei oo koko uuden vuoden setti todellakaan. Tää on se, mikä mennään 6 maassa ampumaan. Tosiaan turvallista uutta vuotta kaikille. Muistakaa laittaa turvalasit kautta suojalasit päähän, kun menette ammuskelemaan. Turvallista uutta vuotta kaikille. Muistakaa seurata Instagramissa käyttäjää Suomen Ilotulitejutut ja YouTubessa Suomen Ilotulitejutut YouTube-kanava. Muistakaa tilata. Se on morjens.